Meidän seuraava puhuja on Veera Vertanen. Veera on täältä valmistunut sähkötekniikan diplomi-insinööri ja hän on ollut kiinnostunut sähköstä ja tekniikasta jo peruskoulusta asti. Ja niin kuin tuolla näkyy, niin Veera työskentelee tällä hetkellä aurinko- ja tuulivoimahankkeiden parissa hankekehittäjänä myrskyenergialla. Veera, ole hyvä. Joo, siinä olikin hyvä esittely. Mä oon Vertasen Veera, hankekehittäjänä myrskyenergialla. Ja täältä tosissaan LUTista on valmistunut 2023 sähkötekniikan dippa-inssiksi. Ja myrskyenergialla työskentelen omana vastuualueena siellä hankekehityksen parissa on sähkön siirtoon liittyvien asioiden varmistaminen meidän tuuli- ja aurinkovoimapuistoissa, mitä me nyt kovasti kehitetään. Toivottavasti kerkeen tuosta hankekehityksestä uusiutuvasta energiasta kertoa tänään vielä myöhemmin, mutta oman esityksen ajattelin aloittaa ihan siitä, että miten olen tähän tekniikan alalle päätynyt. Elikkä itsellä kiinnostus tekniikan aloihin ja luonnontieteisiin lähti oikeastaan jo peruskoulussa. Yläasteella jotenkin päädyin ottaa semmoisen luonnontiede- tai LUMA-valinnaisainekurssin. Ja Etelä-Karjalasta on kotoisin, niin me käytiin sitten muun muassa täällä LUT-yliopistolla, missäs muuallakaan kuin sähkötekniikan labrassa vierailee. No siitä ei se kiinnostus sähköön oikeastaan lähtenyt, että päinvastoin, että silloin ajattelin, että onpas tämä sähkö jotenkin tosi tylsää ja semmoista, en ainakaan sitä halua opiskella. Mutta se, mikä niinku jäi siitä yliopiston vierailusta mieleen, että tämä vaikutti tosi niinku inspiroivalta paikalta. Täällä puhuttiin paljon ilmastonmuutoksesta ja semmoisista niinku ympäristöasioista, mitkä niinku itselle oli tosi tärkeitä jo silloin lapsena. Ja sitten sit muuta, mitä me tehtiin siinä LUMA-kurssilla, oli, että me vierailtiin tuossa Joutsenossa Tuulimuukon tuulivoimapuistossa. Ja se oli myös semmoinen inspiroiva vierailu. Ja silloin niin kuin ekaa kertaa ajattelin, että okei, että ehkä niin kuin energia-alakin on silleen tosi tärkeä, että siinäkin on mahdollisuus vaikuttaa just niin kuin niihin ympäristöön ja luontoon ja kestävään niin kuin maailmaan. Ja silleen päädyin tekniikan alalle sitten. Lukiossa mä kävin sitten pitkää matikkaa, opiskelin fysiikkaa ja kemiaa. Että niin oli selkeä semmoinen päämäärä, että tekniikka ja luonnontieteet on ne, mitä haluan isona tehdä. Ja sitten valitsin jotenkin sen sähkötekniikan, vaikka olin alkuun ajatellut, että sitä en todellakaan halua opiskella. Ja oikeastaan lukiossa mä mietin sitä jonkin verran, että olisiko se sähkö vai energiatekniikka, mutta sitten ihan vaan vertailin niitä kursseja, mitä täällä LUTissa voi opiskella. Ja sähkötekniikka valikoitu sitten pääaineeksi. Ja tässä on mun urapolku. Se ei ole vielä hirveän pitkä. Tosissaan pari vuotta sitten olen koulusta valmistunut. Mutta se, mikä itse niin kuin eniten tekniikan alalla on niin kuin tosi niin kuin kiitollinen siitä, että nuorestakin iästä huolimatta tosi paljon saa niin kuin tehdä ja kokeilla. Että itselle niin kuin sellaista unelma-ammattia ei ole varmaan ikinä ollut, mutta siitä huolimatta on niin kuin kaikkea opiskeluaikanakin päässyt töihin niin kuin kokeilemaan ja niin kuin tuostakin huomaa, niin on kaikenlaista on vähän tehty. Sitten se, miten niin kuin päädyin just tähän uusiutuvaan energiaan sit loppujen lopuksi, niin siinä se ehkä vaati vähän semmoista pientä rohkeuttakin, että kun mä olin tuolloin niin kuin kandiksi valmistunut 2020, siitä oli vähän aikaa ollut yliopistolla kokeilemassa työelämää ja sitten menin tuommoiseen Etteplaniin. Se on aika iso niin kuin suunnittelukonsulttitalo, niin siellä olin vajaan vuoden verran eka kesätöissä ja sitten opintojen ohella. Niin sen sijaan, että olisin jäänyt sinne Etteplanille duuniin, niin
tuli vastaan tällainen KSBR, Keski-Suomen betonirakenne. Eli siis toisin sanoen menin niinku sähköteekkarina betonifirmaan töihin. Et se niinku itteeni naurattaa tää vähäsen tää ura, minkä siinä sitten, tai ura niinku muutos, minkä tein, mutta tein sen villin valinnan, että menin tommoseen vähän vieraampaan paikkaan töihin ja Keski-Suomen betonirakenne siis rakentaa muun muassa niinku tuulivoimapuistoja ja pysäköintitaloja ja tekee semmoista vaativaa betonirakentamista. Se oma diplomityö liittyy sinne energiaa ja pysäköintitalojen niinku välimaastoon ja sitä kautta sitten, kun valmistuin dippa ensiksi, niin pääsin sinne tuulivoimapuolelle. Ja tuulivoimapuolella sitten olin niinku mukana sähköaseman rakentamisessa ja siellä tuulivoiman niinku sisäverkon rakentamisen parissa töissä. Ja sieltä sitten, kun olin vähän aikaa sitä rakentamista treenannut, niin lähdin tänne hankekehityksen pariin myrskyenergialle. Ja hankekehitys, mitä ihmettä se oikein on? Niin kuin alkuun taisin sanoa, niin nyt me kehitetään tuuli- ja aurinkovoimahankkeita. Ja itse siellä on sitten niin kuin sähkön siirron vastuuhenkilö kautta suunnittelija. Meillä nyt projektit on tuossa suunnittelu- ja luvitusvaiheessa menossa aika pitkälti. Nyt vasta niin kuin valmistellaan sitä, että aletaan rakentaa joskus niitä meidän suunnittelemia puistoja. Omasta työstä voisin kertoa, että se on aika tosi monipuolinen. Että jos tekniikan alat on monipuolisia, niin etenkin myös niin kuin tämmöinen uusiutuva energia-alana niin kuin tarjoaa tosi paljon mahdollisuuksia. Ja tässä on niin kuin esitetty tuulivoimahankkeen tämmöinen eteneminen, että miten se alkaa suunnittelusta, sitten joskus rakennetaan, sitten meillä tulee sitä sähkön tuotantoa. Että tästä jos laskee yhteen noita vuosia, niin puhutaan semmoisesta aika pitkästä projektista, että niin kuin vuosikymmenistä oikeastaan, mikä sitten toisaalta itselle näyttäytyy siinä, että siellä on aivan älyttömästi niin kuin työmahdollisuuksia joka alueen ammattilaisille. Et nyt itse siinä sähköpuolella oikeastaan omat työt siellä hankekehityksessä alkaa jo siinä, kun me niinku kartoitetaan eri hankealueita, että olisiko jossakin potentiaalia tuuli- tai aurinkovoimapuistolle. Ja siellä sähköihmisenä sitten on aika isossa roolissa, että mun tehtävänä on selvittää, että onko siellä niinku Fingridissä tässä meidän Suomen kantaverkossa mahdollisuutta ottaa siellä meidän hankealueen lähettyvillä sitä tuotantoa vastaan. Se on semmoista, tavallaan pitää kestää niin kuin kärryillä, mitä koko Suomen sähköverkossa tapahtuu, minne voidaan liittää meidän laitoksia. Ja se on semmoista jatkuvaa niin kuin vuoropuhelua ja sidosryhmätyöskentelyä. Sitten myös niin kuin ylipäätään uusiutuvan energian hankkeet on tosi niin kuin pääomaintensiivisiä, mutta myös niin kuin sähköverkot ja niiden suunnittelu, puhumattakaan rakentamisesta, on tosi niin kuin kallista, minkä takia sitten myös semmoista paljon niin kuin tehdään myös kustannusarviointeja. Ja jos tuossa esiselvitysvaiheessa itse sanon, että tämä hanke ei ole enää kannattava, että on liian pitkällä se verkkoliityntäpiste, niin sitten menee roskakoriin se hanke siinä. Ja sitten oikeastaan toi selvitys- ja luvitusvaihe on se, missä meillä on hanke jo käynnistetty. Ollaan aloitettu keskustelemaan kunnan kanssa, minne se meidän hanke olisi tulossa. Ja maanomistajat siellä hankealueella on suostuvaisia sille meidän hankkeelle.
niin tässä selvityksien aikana sitten itsellä alkaa ehkä se niin kuin suurin rooli, että alkaa se varsinainen niin kuin sähköverkon suunnittelu ja hankealueella myös sitten toki niin kuin sähköasemien sijoittelu. Ja sekin on semmoinen niin kuin poikkitieteellistä. En voi sitä korostaa tarpeeksi, mutta hankekehityksessä me niin kuin tehdään paljon erilaisia luontoselvityksiä sinne hankealueelle, mikä sitten tarkoittaa sitä, että tälleen niin kuin tekniikan alan ihmisenäkin itsellä on sitten välillä jotain tosi paljon erilaisia karttoja ja paikkatietoaineistoja, että onko siellä meidän sähkönsiirtoreittien tai tuulivoimapuistojen, niin kuin, onko siellä jotain vaikka eläimiä tai kasvillisuutta, mikä estää sen rakentamisen. Ja tässä niin kuin itse tuulivoimahankkeen prosessista en ala teille silleen kertomaan, että jos saatte lukea itsekin. Mutta se mitä sanoin, että tosissaan on niinku vuosien työ, että ylipäätään voidaan rakentaa näitä hankkeita. Ja se mitä niinku tämäkin ala tarjoaa, niin poikkitieteellistä työtä. Ja sitä työtä riittää niinku monissa eri vaiheissa. Et teidän ei tarvitse olla mikään sähköinsinööri, vaan niinku se on oma yksi pieni erikoisalansa tässä isommassa kuvassa. Puhumattakaan sitten myös niinku uusiutuva energia ylipäätään, että sekään ei niinku, tavallaan niinku, asiat ei jää siihen, vaan tämän avulla voidaan sitten tehdä vaikka sähkön jatkojalostusta, mikä tarvii myös paljon osaajia. Ja tuossakin kuvassa on niinku mainittu toi, että tuotannon jälkeen puretaan voimalat ja tehdään jälleen käyttöä. Niin sekin vaatii sitten taas oman alansa ammattilaiset, ketkä keksii, että mitä niille käytetyille voimaloille voidaan tehdä. Miksi tekniikka? Itselle alavalinta oli sinänsä helppo. Siihen johti just se, että itse olin kiinnostunut näistä ympäristö- ja ilmastoasioista. Olen huomannut, että niin kuin nuoresta iästä huolimatta saa tehdä kaikkea, saa paljon vastuuta ja sen takia itse valitsin tekniikan. Ja tekniikan alat on tosi monipuolisia. Teillä niin kuin on siellä mahdollisuuksia aivan älyttömästi ja koulutus ei niin kuin valmenna suoraan mihinkään yhteen ammattiin, mistä niin kuin itse olen tosi inspiroitunut, että en niin kuin vieläkään tiedä, mitä kaikkea elämä tuo tullessaan tällä alalla. Ja tekniikka myös siinä mielessä on tosi mielenkiintoista, että se niinku kehittää asioita tässä hetkessä, mutta katsoo vahvasti myös se tulevaisuudessa. Ja se vaatii tietynlaista rohkeutta lähteä tälle alalle, mutta uskon, että se rohkeus kyllä kannattaa. Kiitos.